Johannes! Mitä sä teet? Miks sä pysähdyit? Se pysähtyi, vois mä painoin eteenpäin. Ilmeisesti mä olin liian lähellä seinää, että se pysähtyi seinään, mut oikeesti tollasissa tilanteissa ei voi vaan jäädä seinään kiinni. Ansaisit siis kuolla tämmönen ihme tyttypykkä, kun tollasia juttuja tekee. En mä tiedä, onko sitä tyttö. Tää voi olla periaatteessa olla poikakin. Mä tiedän, näkyykö täällä jotkut hiukset tai naama. Mulla on vaan semmonen hansi, että on tyttö. Täällä on tämmönen huppu. Ja keltainen. Kuka tykkää keltaisesta? Ja nyt ei jäädä sit jumiin. Oi tää musiikkikin. Tai tää ääni. Jee, joku tippu alas. Siitä sait. Hei, hattu. Jee. Hattu. Ai, siinä on rakoa. En mä nähnyt sitä. Tuo on erittäin mielenkiintoista, miten tää vaihtuu, mihin suuntaan tää menee. Oh no. Olen taas nääntymässä. No eikö ne mukaan yhtään palaa tiputtanut? Se olisit voinut tuolla syödä. Mä tarvii ruokaa ja nopeasti. Oi, makkara! Makkara, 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 makkara! Anna mulle makkara! Ei! Mitä sä teet? Mitä? Miksi? Mitä sä teet? Miksi sä purit sen naaman pois? Miksi sä söit sen naaman? Tässä on makkara. Miksi et syönyt makkaraa? En mä halua pelata enää tällä. Mä kannibaali. Ihan noita pikkujuttuja, joita sä oot halinnut siellä niin, ja sit sä syöt yhden pään. Ei voi olla noin nälkä. Ja nyt mä en enää ymmärrä. Onks musta tulos siis paha? Mä niinku ekaks mä söin niinku kunnon ruokaa. Sitten mä söin niinku sellaista ruokaa, mitä vaan rotat syö. Sitten mä söin rotan. Ja nyt mä syön niinku tollasen tontun. Mitä seuraavaksi? Mä syön varmaan itteni kaltaisen ihmisen. Tai olion. Hei, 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 odota mua. Wait. Wait for me. Ah, damn it. Ja täällä on? Siinä on tämmönen. Mä niinku, mitä nääkin on sit? Olipa surkea heitto. Ai jaa, se räjähti ilmaan, wow. Siistiä. Jee. Sitten mennään varmuuden vuoksi tänne jonnekin. Ei mennäkään. Täällä on paljon pinkkejä ja paljon silmiä. Tuossa on tommonen mannekiinityyppi. Huhuu, pelottavaa. Musta tuntuu pahalta. Minkä takia mä tein sen? Oliko mun tarkoitus tehdä niin vai eikö mun ollut tarkoitus? Hei, täältä kuuluu laulua. Kui kauheeta. What? Sillä on peili vähän rikki. Sillä on tommonen vaasi tossa. Erittäin pelottava. Se vaan hyrelee ton. Mä näin alussa ton kasvot. Ja mä heräsin siihen, että mä näin ton kasvot. Oi. Niin siisti, miten tää kaikuu. Oi. Pelottava myös, miten toi laulaa tuolla. Mitäs mun pitäisi tehdä? Varmaan tiputtaa tää vaasi tästä näin. Jep. Mä tajusin, että mun olisi kannattanut ottaa se avain siitä. Heti. Ja nyt mä otinkin. Laulu lakkas. Siellä on tommonen arkku. Tai tommonen... Kyllä mä onkaan juttu. Pitää käydä se hakemassa ainakin. Mene tänne piiloon. Okei, mitä pahaa ei tapahtunut? Onks joku näistä mannekiineistä nyt se nainen? Ei. Kukuu? Onks se täällä? Miksen... Se nainen tietää, että mä oon täällä. Se tietää, mitä mä tekee. Se tietää, mitä mä teen.
Koska miksi muuten se olisi lähtenyt toiseen suuntaan kuin sinne suuntaan, missä rikkoontui arkku? Ja tällä naisella on muuten paljon kuvia näistä läskeistä tyypeistä. Tai siis peruna-ihmisistä. Tähän muuten kajastaa valo. Aika erityisesti. Rikkinäisiä peiliä. Hui! Hui! Hui, hui! Moikka! Onko se aave? Onko se aave? Miksi mä menen tälleen kumarassa? Ei tässä ole mitään järkeä. Mä poltan omaa naamaani. Mä tajusin vasta, että mä poltan itseäni naamaan tällä kynttilällä. Päästi eteenpäin. Ei päästykään. Eikö päästinpäs? Pystyykö noit kiipeen? Wow. Mistä vetoo, kun mä menen tuohon juttuun, mikä on tuossa lipaston päällä, niin se nappaa mut. En mä oikein mitään muuta keksi, mitä täällä olisi sellaista, että... Mä tais mennä. Ha, ei se napannut mua. Ha. Okei, mitä täällä on sit, mitä mä voin tehdä? Se peili siinä pöydällä. Hetkinen. Onks tää peili? Kaikki huutaa. Ota se peili. Sinä senkin, mitä sinä teet. Sinä on peili. Hei, come on, herätys. En mä nyt huomannut, että se on peili. Jee, mä oon aika actionin näköinen, kun mulla on tää peili. Tsi, peilimään tulee. Tän. Tuu tänne, niin mä peilitän sut. Hui, kato, siinä se on. Noni. Oi, tää on joku final boss. Noni. What? Siitä sait. Nouse ylös. Juokse valoon. Mistä sä tuut? Vitsi, tää on siistin näköistä, kun siitä tulee kaikkia tällaista kipinää. Miksi sä et vaan voi nousta nopeasti ylös? Noni. Se tulee täältä. Tai tuolta. Tai täältä. Joo. Siitä saat. Sinkin varjoolento. Miksi sä nouset noin hitaasti? Joo. Tää. Ei hätää, mä osaan suojata joka puolelta. Sä tuut tuolta. Tai tuolta. Mä en tajua, miksi sä kaadut joka kerta tolleen kauhean väkivaltaisesti? Sulla on mitään hähä. Wow. Siis se ottaa sit vahinkoon, mutta ei se kyllä näytä yhtään huonommaksi menevä. Millään kerralla. Oho! Oho, se meni rikki se peili. Ah, niinku silloin kaikki peilit ollut rikkinäisiä, totta. Totta. Kuka sä oot? Oo, mulla on nälkä! Mikä tää on, joka täällä on? Me ekaks kattoo, mikä toi on, koska mä luulen, että kohta sen niska lähtee meinaa menemään. Hello! Minulla on nälkä ja täältä minä tulen!
Nam! Nam! Miksi mä tappasin? No toi oli kyllä joku random haamuolento. Et tota... Sittenpä mun ilmeen tällä hetkellä. Musta tulee se varjoolento. Kö? Oi, tää musiikki on niin jotenkin tämmönen. Ai varjojäbä tulee, noi lamput menee rikki. Voi vitsi, tää näyttää siistiltä. Tuut tänne. Tuut tänne. Niin. Koske muhu. Niin paljon kuin sä haluut mua. Sä faceplant. Siis nyt mä tapan vaan kaikki. Mä ei edes kiinnosta mitä ne on, mä vaan tapan kaikki. Ai niin, mä kutsuin ne vieraat tänne just tätä varten. Nice. Jos mä menen tänne, niin meneekö toi lamppurikki? Haa, menee. Jumakaut, mennään tännekin sit. Teki lamppu menee rikki. Ei se meni jo, okei. Okay. Sori, mä keskeytin tän hienon kävely. Ja silmää. Silmää, oi. Valoa. No just olen pimeystyyppi. Toi erittäin hämärää. The ladies quarters. Sautus avattu. Ai, nyt me ei enää kontrolloi sitä näemmä. Oh. Siinä on pikku tontut. Täällä ne taas on. Sinne mä menin, mut entä jos mä haluais mennä sinne? No, mut sinne mä menin kumminkin. Ja tontut jäi tänne. Ekaks mä söin leivän. Sitten mä söin jotain, mitä rotat söi. Sitten mä söin rotan. Sitten mä söin... kunnon hyvän maistuvan makkaran sijasta tommosen tontun. Ja sit mä söin ihmisen. Oliko se ihminen? En tiedä. En ymmärrä. En nyt ihan niinku tajunnut tän niinku sanomaa tän pelin, että mikä tässä oli se juttu. Okei, no hei. Peli sinänsä erittäin kaunis peli. Siitä kyllä pisteet ja erittäin kiva pelata. Todella niin kuin hankala noi tietyt kohdat, että ne piti tosiaankin tajuta, mitä niistä pitää tehdä ja mistä mennään. Pääsi eteenpäin. Et siinä mielessä toi kiva vaikeutta tähän. Ja noi puslet, että miten pääsee eteenpäin, oli aika hyvä. Aika hyvä, niin kuin, että ei ollut turha vaikea. Et suurimman osan mä heti tajusin, mitä pitää tehdä. Ehkä jotkut vähän liian helppoi. Äänimaailma. Aika todella hyvä. Että tota... mä antaisin niinku tälleen taiteellisuudesta ja kaikki niinku ylipäätään kaikille tollaselle niinku musiikkivisuaalinen niin 4/5 ehkä. Kontrolloitavuus oli aika siistiä, miten niinku smoothisti toi oltiin pistetty liikkumaan niinku eri suuntiin kyyryssä ja seisovaltaan. Sen verran kritiikkiä annan, että tota vähän vaikea oli niinku varsinkin sit kun meni niinku seisomasta kyykkyyn, ja jos se oli kiire, niin tosi vaikea tähdätä niihin pieniin koloihin, mihin piti päästä karkuun. Et se on niinku miinus, minkä mä annan tästä näin. Ja
sit siellä oli se yksi kohta, kun mä heiluin sillä makkaralla, missä fysiikka heitteli tota ihan jotain, mitä sattuu, että se näytti tosi huonolta. Muuten erittäin smoothi, liikkumaradat ja kaikki, ja toi miten pystyy kiipeen kaikkea, todella siistiä. Miten pystyy ottaan kaikkea käteen, todella siistiä, että siitä kyllä plussaa. Mä antaisin siitäkin 4-5, mutta tämä tarina sitten, tämä herätti paljon kysymyksiä, mutta toisaalta pelit kuten Inside ja Limbo, niin nekin herättää erittäin paljon kysymyksiä, että niin kuin, mikä on homman nimi. En mä oikeastaan tiedä, voiko tälle antaa arvosanaa tälle tarinalle. Tää vaan lähinnä meni eteenpäin. Sanotaan niin, että ei tässä ainakaan ollut mitään niin kuin suurta kuppurua, että minkä ihmeen takia se tekisit näin, tai minkä ihmeen takia mun pitäisi tehdä tää juttu. Että sellaista kuppurua ei ollut, että siinä mielessä tää meni kyllä hyvin sellain luontevasti eteenpäin tää peli. Kyllä mä antaisin koko pelille arvosanaksi tällä minun omalla asteikolla semmosen 4-5. Pelattavuuskertoimelle mä annan tälle ehkä karun C-luokituksen. Ehkä jos haluaisi kerätä just kaikki ne kulhot ja etsii oikein kaikki ne lyhdyt, niin sit täällä olisi pelattavuuskerrointa enemmän, mutta lähinnä tää oli nyt tämmönen, että tää oli sen verran hidas kumminkin ja semmonen niinku kuitenkin vaikea hallita tää peli, että en itse ainakaan lähtisi heti uudestaan pelaan tätä läpi, sanotaan näin. Et sen takia anna pelattavuuskertoimeksi C asteikolla A, B, C, D, E, jossa A on siis hyvin pelattava, uudestaan pelattava ja E on hyvin huonosti uudestaan pelattava. Mun pitää varmaan tehdä pikku googlaus ja katsoa vähän, että mitä referenssejä ihmiset on löytänyt tästä pelistä ja mitä ne on tehnyt tästä pelistä. Että varmaan kyllä olisi mielenkiintoista tietää tuollaiset asiat. Mutta tää oli siis mun mielipide tästä pelistä, että totta kai teillä on omat mielipiteenne ja omat preferenssinne. Mä itse tykkään juuri tällaisista niinku tarinapeleistä, missä niinku mennään sitä yhtä reittiä eteenpäin, et ei ole kauheasti sellaista valinnanvaraa, mitä tekee ekana ja mitä tokana. Mä tykkään siitä niinku tämän tyylisestä erittäin paljon, mutta siinä tulee se mutta. Mutta sen tulee olla hyvin tehty, kuten tämä peli, että se on niinku luontevaa se eteneminen. Little Nightmare, siinähän se seisoo. Hei, tästä tulee. Thank you for playing, okei. Okay. Wow, siisti. Wow. Joo, no hei, tehdään se niin, että nyt tossa ei näytä tapahtuvan mitään, niin painetaan tota. Fuck. Siinä kuuluu tota tööt ääni. Mä nyt vähän mokasin, mut ei voi mitään. Hei nyt, jos sä tykkäsit, niin paina tykkä nappiin. Siitä ylös nappiin ja tue kanavani. Jos sä tykkäsit myös mus, niin harkitse pääkin. Paina kotila nappiin ja rupeet keskuseksiin.